Me ollaan Gritty Details. Me ollaan Gritty Details. Me ollaan Gritty Details. Me tehdään sellaista hard rockia, kitararockia. Joku on sanonut joskus sitä munanhajuseksi. Kunnareiden ja mötiköiden silleen niinku perinteessä vähän olevaa niinku kikkelirokkia. Tukaheilutusrokkia. Mut sitä ei oo enää. Ei, se on päässä se hattu tarkoituksella. Mä olin sitä mieltä, että roodaamassa 600 pakulla itteemme ympäri Keski-Eurooppaa. Joo, toi kuulostaa ihan kivalta Ehkä ytimekkäin. Me ollaan just siellä, missä Lauri haluaa meidän olevan 5 vuoden päästä. Me seuraamme meidän suurta johtajaa minne vaan. Minä selviän meistä pisimpää autiolla saarella. Se oli ehdottomasti. Miksi sä selviäisit pisimpää? Mulla on semmonen olo. Mulla on semmonen tappajan vaisto. Mitä sä tapaat? No, mitä Jos on ikinä autio se saari. No kai siellä nyt jotain organismeja on, joilla voi syödä. Jätkä on vegaani. No, kyllä. Joo, meillä tulee ihan varmaan ensi keväänä debyyttialbumi. Meillä tulee ensi keväänä. Tuleeko sitä ennen vielä joku sinkku? Sitä ennen tulee vielä yksi sinkku, jota meillä on vielä päätetty. Gritty Details on 7. helmikuuta Alimuksessa. Alakulttuuritila Alimuksessa. Alakulttuuritila Alimuksessa. Me ollaan... Vittu. Hyvä. Me ollaan 7. helmikuuta soittaa Alakulttuuritila Alimuksesta mestoille.